Moi! Kokeillaan miten onnistuu tässä varjossa tehdä nyt tätä videoa. Halusin kysyä, että oot sä vesityyppi? Eli onko vesielementti sun omin elementti? Eli oot sä sellainen, että sä haluat aina ymmärtää asioita syvällisesti, meet sinne syvyyksiin, sukellat syvyyksiin ja haluat ymmärtää elämän mysteerejä ja hakea sieltä sitä viisautta. Olet ehkä sellainen filosofinen ja vähemmän sellainen, joka juttelee ihan vaan niin kuin niitä näitä. Jos on näin, niin sä ehkä tunnistat myös sen, että sit kun kaikki ei ole oikein hyvin, niin sit helposti jää vähän niin kuin jumiin, jännitykseen tai on hermostunut olo tai pelottaa. Tai onko sulle omin elementti puuelementti? Eli sä oot sellainen, joka vähän niin kuin korkea puu näkee kauas ja näkee jo sen vision, että mihin on menossa. Ja sitten toisaalta sulla on myös vahvat juuret, joten sä saat niin kuin paljon energiaa, koska sä oot niin maadottunut. Ja sitä kautta sä myös pystyt toteuttamaan niitä visioita. Eli sä lähdet heti toimimaan ja tekemään asioita sen vision hyväksi. Sus on sellaista luontaista johtajuutta ja itsevarmuutta ja aloitekykyä. Jos on näin, niin sitten sä varmaan tunnistat myös sen, että sit kun ei ole kaikki ihan hyvin, oot vähän epätasapainossa, niin sitten tunne, johon helposti saatat mennä, on kiukku, ärsyyntyminen, turhautuminen. Tämä on sitä puuelementin energiaa. Vai onko niin, että tulielementti on sun omin elementti? Eli sä oot vähän niin kuin nuotio, joka kokoo ihmisiä siihen sun ympärille. Eli sä tykkäät olla ihmisten keskellä ja ihmiset taas tykkää olla sun kanssa, koska sä tuot niin paljon sellaista lämpöä ja valoa sun jutuilla ja hauskuutat ihmisiä. Ystävystyt tosi nopeasti ja oot sellainen karismaattinen tyyppi. Jos tää kuulostaa tutulta, niin sit saattaa kuulostaa myös se, että tämä tällainen olo saattaa vaihtua joskus sellaiseksi ihan niin kuin alakuloksi ja väsymykseksi tai näiden vaihtelu, että yhdessä hetkessä on paljon iso nuotio ja sitten se liekki onkin liian pieni. Tämä on tulienergiaa, tulielementin laatuja. Vai onko se ehkä maa-elementti sun omin elementti? Eli sä oot sellainen, joka osaa luoda harmoniaa joka paikkaan, mihin sä meet, niin kuin ihan konkreettisesti kotiin ja sitten ihmisten välille. Ja sä osaat huolehtia, pitää huolta toisista ja ihmisillä tulee tosi sellainen niin kuin hemmoteltu olo sun kanssa. Ja sä luot luottamusta, tasapainoa ympärillesi. Ja jotenkin olemus maadottaa ihmisiä. Jos toi oli tuttu, niin sit sä ehkä tunnistat myös sellaisen, että helposti, mutta joskus saatat mennä siihen, että ylianalysoit, ajattelet asioita niin kuin liikaa ja et vähän jumiin siihen miettimiseen ja se sit aiheuttaa sitä, että alkaakin huolehtimaan asioista. Okei, sitten vielä kysyn, että onko sun elementti metallielementti? Elikkä oot sä sellainen, että sä näet aina sen, että mikä on oleellisinta, mikä on siitä arvokkainta ja nostat sen esiin. Myös sun sanavalinnat on sellaisia niin kuin naulan kantaan juttuja. Eli sä näet, mikä ei ole tarpeellista ja sit luovut siitä. Sus on semmoista luontaista synnynnäistä taiteilijuutta. Ja jos tää on tuttua, niin sä saatat tunnistaa myös, että joskus ne itselle luodut struktuurit voi olla vähän liian tiukkoja. Että jotenkin elämässä on semmoista jäykkyyttä. Ja kenties suru on se tunne, minkä sä tunnistat helposti. Ja nämä on niitä metallielementin juttuja. Saatoit ehkä tunnistaa useammankin elementin itsessä ja varmaan meissä kaikissa on nämä 5, koska luonnossa on nämä kaikki 5 energialaatua ja samaten
ne on meissä, mutta, koska me ollaan luontoa, mutta sit osa on saattanut vaan niin painottua itsessä. Ja tämä ei ole siis mikään sellainen persoonallisuusteoria, joka luokittelee ja laittaa sut jonnekin laatikkoon, vaan niin kuin just tapa hahmottaa niitä omia vahvuuksia ja että miten saa ne käyttöön ne vahvuudet. Ja sitten just, että jos on ajautumassa epätasapainoon, tulee hankaluuksia, on vaikea tilanne, että sit saa autettua itseä taas takaisin tasapainoon, kun tunnistaa niitä oman elementin haasteita. Eli tämä antaa tosi kauniin ja empaattisen tavan katsoa itseä ja myös toisia. Ja sitten paljon käytännön apua, että mitä voi tehdä, miten voi tasapainottaa ja auttaa itseä. Jos sä haluaisit vielä tehdä testin ja saada selville, että mikä sun elementti on, niin sä voit sen tehdä. Mä laitan siihen testiin linkin tuohon alle. Kiva kun katsoit. Moi!